No niin. Eli mä oon tehnyt sille, että mä otan tästä IPM-koneesta nämä sisukset helvettiin. Ja mä ne laitan tähän viheriään koteloon ja tää menee navetalle. Dadauskonneeksi. Ja tähän koneeseen mä sitten teet kasaan siihen Atlo XP-rossullisen vitun vääntävä ylipower-koneen, jota kukaan mulla ei voi huumata. Vittu, mulla ei oikein mennä kyllä ruumeessa. Voi samalla esitellä vähän se, että miten tää kone toimii, näkyykänsä kaikki. Joo, näkyy. Tää kiintolevy pysyy tuosta ruuvilla ja tuosta ruuvilla. Ja tämä ruuvi on ihan oikeanlainen. Tipuukohan tuo kiintolevy? Ei tipu. Tätä mä tuon. Ja tämä ruuvi. Tää on vähän mielenkiintoisen. No niin, nyt se tippu. Se toinen ruuvi, tää on tämmönen vähän isomman luokan. Tää on niinku... Katsotaanpa, jos mä saan tämän. Ei enää poistu. Hyvä siikit parrakuuden. Niin. Tuossa näkyykin vähän jälkeä tuossa. Voi vittu, täällä hajuaa kaikki. Tämä on vaan pitänyt tuosta nurkassa. Se on ollut niinku tälleen poikittain tullut ottaa tuosta noinkin. Ihan hyvin se on pysynyt siihen kyllä. Sehän nyt taitaa tulla 160 gigainen kiintolevy. Tähän on tätä poveria näytti siellä tähän koneeseen. Kolminen eli 50. Sehän hajuaa tuokinhan käsiin. Hetken päästä, mutta ei nytte. Sitähän laittais 5 cm koneen emolevyyn. Se sitten hyvä. Tässä on ollut tällä lailla sinitarrapallolla tuuletin kiinni. No, ei kamera on nyt lähtenyt irtikkeen. Täällä on 2 gigan kampaa, kun on sitten poista. Mä en niin paljon ole muistaa tarvii. Riittää ihan 1 giga tai 1.5 giga. Kolmen gigahertsin Pentium ja paska pity. 2 gigahertsin Athlon on 3 kertaa tehokkaampi. Sehän pyörii jopa TF2 ja toisin kuin tämmöisellä satana nuolapuppu paskalla. Niin, tsiikakkaas. Tää modulaarinen virtale. Yksi tuuletin suoraan tuota hienosta modulaarisesta noin virrankin. Voi jumala, viimeisen tänne. Muuten voi hyvin kiinni yhdellä ruuvilla ja
se lähtee muistaakseni näin. Sitten tämä tatti tuolta teivuutta. Mä haluaisin katsoa tuossa. Katsotaanpa mitä muistia mä oon tänne löytänyt. Kingston. 1 giga. Tämänkin pitäisi olla 1 giga. On. Niin vittu. Mulla taitaa olla yhteensä 3 gigaa näitä DDR1. Täällä on näitä hyviä pahavin palaa sitten päällä se mulle vuo. Sitten tänne tulee. Sehän vittu se on tuossa. Jos tää nyt menee tän piipperin, pitää siirtää menessä. Leikannut vielä turhaan hyvän sovituksen tuon. Tähän kiinnä muistia täällä. 1,5 gigaa ja 1,5 gigaa. No gigaa sitten. Ai helvetti. Mitä näy? Näkyy, tuli melkein haavoittu ihan. Sitten tää G-kamppa tungetaan tuonne vaikka väkistä. Sitten käy niinku Jore niille penskoille, että tunkee jotakin vitu johto siellä välissä DDR2, tunkee DDR1 väliin. Miksi sä meet tonne? Voi vittu, maki, siellä on väärä muisti. Voisikohan vittuuks siitä lyö 3 gigaakaan muistia tähän koneeseen? Sitten vasta Atlonin päässä ja oikeuksiinsa. Noi. Löytyisiköhän mulla tätä gigan kampaa? Elä. Mulla on vasta kuvattu kuin 8, mutta mulla on 18 minuuttia. 18, 500, 12, DDR2, 5,5 gigaa. DDR3, 256 megane. 1,5 gigaa. Tämän on muuten testannut varmaan. Tää on 64 megane varmaan. 256. 1,5 gigaa. Kaksi veskuutunne, joku paska ja toinenkin 256 megaani. Onkaan se mulla sitten tuossa koneessa, yhdessä koneessa kiinni. Joo, täällä oli gigaverto vielä muisti. Nyt tulee tykkien tykki. Koneessa. Että mä voisin ottaa se viimeinen tatti tuosta
rakastuu joku saata helvetin ruuvin päälle. Tähän gemolvyyhyn, niin mä oon vaihtanut nuo kaikki kondensaattorit tuon astetta isommiksi, siksi ne on vähän sen tuolleen. Se oli semmoiset pienet ohuet paskat, niin siinä ei ollut kahdessa paikassa ollenkaan, niin mä tukeen siihen vielä yhden enemmän konkkeja, mitä siellä vakiona oli. Samaa sitten näihin mä laitoin niihin vähän isommat konkit. Tässä ne heittelehti voltit rossulla niin helvetisti, että se piti laittaa. Yksi ruuvi, jos mä saan tää niin paljon rimmattua tuonne päin. Oskan tässä oikea jenkaale. Katsotaan paljonko mulla on vielä aikaa, vartin verta. Kamera leipoo. Mikäköhän helvetin on kiintolivu mulla tähän koneeseen, mutta ei ole oikea. No, se varmaan selviää, kun testoilihan se. Oi, tässä oli ihan... Integroit verkkokortit ja kaikkea. Nyt se on rossu lisävirtaa. No. Pitää vielä kokeilla, että mikä rossulta saa, pitääkö vaihtaa parempaa. Onko tää 3000 plussa vai 3200 plussa? Helvetti. Jaa, se on vaan... Sen verran jo vaihdettu muistaa tähän, kun ei se tiuhaa tahtia. Saatana, nyt on jo 2:30 yöllä, niin... Vähän tuppaa raukassa. Tai ramaase. Niin, ja semmosen mä muuten sanon, että jos joillakin on tämmösiä parempia AGB-näyttiksiä, missä on täällä takana semmonen piiri, missä on niinku se korea, se ydinpaljana, että siinä ei ole minkäänlaista jäähytisiiviä. Siihen kannattaa laittaa jäähytisiiviä. Ja sitten se ylikuminen läpä näytäis mulle vaan sen... Tässä on tää maailmanlopu gigabiten 4650, enkä mä maksoin tästä 60€. Tää vittu paska ei toiminut. Ja syyn on tää helvetin piiri täällä. Kun tässä ei oo ollenkaan jäähytisiiliä ja tuossa on samanlainen piiri. Mutta mä liimasin siihen siilen päälle, kun se kuumenee niin, että jos sä peukalo laitat tuohon, se on näkyy korea vielä peukalon päässä seuraavana vuonna. Mä vaan menin vittu tyhmyksestäni polttaan tämä
Mua rupes vituttaa, sain me paljon, niin mä vaan tohon otin käteen ja sille yritin sitä korjata. Niin sehän hajosi koko paska, satana sytti palaa ja meni ihan kurtturalle. No, mulla on nyt niin ja tuo oli se, mikä mulla oli uunissakin. Ja sitten mä vielä tohu annoin sen. En usko, että se saisi toimia, vaikka mä olisin kaikkien taiteen lakesuudet ja ihan piiri mennyt paskaksi. Ja tässä on muuten tää Sotbritkeen, siinä sehän nyt meni näytohoja eteen, niin se ei näe, mutta se on pelkällä hammastahan ala kiinni. Mä vaan siihen Sotbritkeen päälle, kun se vähän tuppas lämpenee, niin vaan vei ohuen kerroksen hammastahanaa, länttäsin tuo kuuleri siihen päälle, niin se, kun se johtaa lämpöä, ja sitten vielä kun se siihen tuota ei kuivettu, niin siinä ei ole mitään liimoja eikä näin, ja se pysyy siinä. Mutta se saa irti sitten, jos sitä nitkuttaa, jos se pitää jostain syystä saa. Pitäisikö mun laittaa tähän? Ei kun niin joo, tämä ei olekaan. Tää HD 3450 jäähy kuin kahdella pikkusella ruuvillakin. Toi kyllä kuumene mitään tuohon. 5450 on justiin samalla jäähy ja sekin menee ilman tota ropellia tai tuuletinta. Toimii ihan ok. Mitähän tähän vielä tarvis? Tähän vois kytkiä tämä CD-aseman kiinni. Alempi on tuo ID2. Mulla on justiin näitä helvetin 80-luvun piuhoja, missä ei ole tuota, niin sitä pykälää tuossa olenkassa, vaan pitää katsoa tuo punaisella merkity ykköspinni piuhan mukaan. Tuossa ei tietenkään sitä näy, että mikä on ykköspinni. No. Sen pitää sitten satana kääntää sitä piuhan päätä, jos ei voimi. Mä laitan tuon ykköseen oikealle puolelle, kun kahtoo mui päin. Ja tänne samalla lailla. Eli kun se on nyt tuonne päin ja tuon tuonne päin, niin sittenhän se pitäisi tulla näin päin tuon johon. No niin, porvari emo, että se on oikein 100 piuhat, mutta se, tai 100 paikat, mutta tuo taitaa olla, että se toimii vasta käyttikseen nuo 100 levytettä. Kun mä en ainakaan saa sitä biosia tunnistaa 100 levyä. Oho, lähtee jotakin random osia irti. Välitään niistä. Tää taitaa olla povää. Kumpihan levi tuo? Tämä on kiintolevy. Tämä luku. Tämä tulee HDD LED, eli tulisiko tämä tuohon noin? Joo. Se on näitä mun vähän mielenkiintoisempia viritelmiä. Tämä on tuo poverin käynnys, tai siis tuo käynnys PV-LED. Tää ei näyttäisi 100, onko se on plussa vai miinus. Kokeilee näin. Sitten otetaan tämä piipperi. Joka koneessa ei pitää laittaa piipperi. Se on se yksi juttu, mistä minä en tingi kyllä yhtään. Uropaakakin
on pasko housuhan, kun mun ykköskoneesta kuuluu piipkusta. Menee yli 65 asti. Pääs paikat, haju. Moi. No, mitäs siihen nyt roppaa? Jaa, se oli vaan nämä random piuhat tällä puolella. Moi. Sitten siihen pitää kytkeä nämä... Tämä ylin taisi olla... Puverin... Menee vähän lyhyeksi nämä... Piuhat. Tuo on virta ja tässä on reseetille. Mitäs tuolla on resetin pinni? Ja. Tässä on biosin nollausjumperi. Mä en yllättänyt nyt kyllä mitenkään. Että mä sitten lojuhun. Tää on sen takia oma nappi, mistä nollata biosi, että ei tarvi koko koteloa avata kuin liikalla. Mitä joo? Mitä siihen vielä kahtoo, että mikä kiintoilu siihen käy asentaa käyttikset, jos mä löydän oikea kuva ja näin, mutta kahtoo sitten. Mitä tuota niin siihen tää vielä laittaa.